Thank you.
Vediamo un po' che sto saltando. La erba è buona, questa è crepescola, ora non va a tagliare salto. Pure qualche di me. Ihan loppuun. Nyt ei kosta 2-4. Mä pystyn.
Claro, claro. Yössä. Low Elan. Missä kallio nousi kolmanneksi? Hauska tulos, 2, 4, 6. Thomas Käykkö. Mika Oksa. Men. 4, 5. Ota vaan se kohta. Taas kato se 11 sarjaa ja 30 bonuksia taas jokaisesta. Bonukset tulee sitten siellä niin round robinissa. Mutta totta kai toi on aina eduksi, kun on jo tossa vaiheessa takaa. Etupeltoa. Seitsemän on kaunis.
tuommoinen ottaa pattuun. Kyllä tuommoinen ottaa pattuun. Niin. Ja sitten kun se yksi päivä, kun se tuli ennen saapua. Heillä tuli silloin vittu 100 vuotta sitten. Mä olen peijareista se ja se. Arvaisiko tuntua? Se koitti nyt pielussa. On mä keinannut. Ahaa! Reloidi saapuu. Että tää on valmis. No niin, se pitäis olla. Ja onkin. Siirsi. Pehmeä kivää. Se on mun mielestä sellainen makea. Se etenee koko ajan. Se etenee kivasti siellä pehmeästi. Joo, se heittää paljon pidemmin. Se niin lepkee. Mikä se on? Täällä on varmaan joku jo taas elämään tärkeämpi asia. Sulla on lähettää.
Se on mennyt jo konsterin ohi. Konsterin kuitenkin samoin paikoin. Se on 11. Sillä varmaan saa paljon pelissä. Eihän se on hirveätä eroa, kun vähän yhden aikaa saa vaikka neljännen. 60 minuuttia. Mitenköhän sä oot ton laskenut, kun siitä tulee 59? Mä oon väärin. Sä oot vahingot laskenut? Joo, niin on laskenut. Joo, mutta siis pienet on ero. Toi joku kato vedet 130 pari kertaa. Niin... Se on siinä. Niin. Tämä on edes 2 kertaa. Se on tuossa tuonne vasen kättinen. Aika hyvä. Missä päin sun sisko asuu täällä? Parantaa sitten hyvin. Maksimi. Paikka. On se aika. Niin on.
tuota niin kauheaa laulua. Sehän meni lähetykseen. Mitä se teki? Nyt on mullekin oikein mielellä. Mä olen sen tietä. Mitä? Vaihtoiko pallo? Mun mielestä se häviää. Ei ole taas Joonaksen kanssa huikista. Ei, sille ei lähde. Yhtä keilaa katsotaan paljon. Eikä se Petterilläkään oikein. No, eikä tuon luodonkaan täältä. Niin tuo tripla tuossa alussa kasvattaa. Sehän niin sinne hätää. Oho! Mihin se nyt sä käy? Kehä ykkösellä. On, on. Ai jaa. Okei. Niin. Eikö mä sanoin, että mihin sä oot Petteri vaan pallon paljon? Kehä ykkösellä. Sitten kun sinne osasi niin kaksi keinoa yritäskin, niin se on sinne kehän kolmas. Joo, tai sellas se on. Tai Hanko Hyvinkää. Oliko se oli vielä tommonen, joo. Miten se kuitenkin tuli niin kuin periaatteessa sen oikeaan paikkaan? Käytitkö se niin tiukasti? Että... Ei. Se ei osu ihan siihen. Se on liukunut, että se kääntyy vielä, joo. Joo. Oho. Älä nojaa täältä, on hajaa. Se on sitä morjaa. Se on trippurus. Täällä on Kurt Lindström. Eiköhän sisäpiiri tiedä, mikä se on. Tuolla alalla ei se niin iso ole Suomessa. Ei. Ei tää ole. Ei. Mä nostin sen tuolta. Petteri Salonen. Sinä tuo ja kolmas keila taskusta. Sarja vaihtuu, koska tulee uudestaan tilanteen.
Mors tonne nyt. Oksanen voitti pisteellä täyskön, niin se on ennen 9 pistettä. Onko tämä nyt sitten 13 sarjaa? Tän sarjan katsotaan. Joo. Kurmilla on ihan ykset, tuonne on Luoto, Keituri, Konstantin, Ratia. No niin, Konstantin nousi 8. Sitten Kukkisto, Tervakorppi käy. Ei Tervakorppi mitenkään turvas ole. Kiva, mä saan just tän laittaa. Mä saan just tän kirjatehtoa, että sit sä kerrot, että on valmis. Ei hirvi, se on nyt ollut myös studiossa jonkun verran ollut. Ai, se tarkoittaa sitä Riku Salmista. Varmaan joo. Se on isot lasit. Joo, kyllä, kyllä. Hänellä oli, mä ajattelin, että ei jumala, että se on juuri näyttänyt Siiriksen tuolta. Ja... Joo, kyllä toi se Sipilän kanssa pitää vähän erilaisia. Pitkä Sipilä, joka koristaa. Niin. Silloin kun ääni vaan kuuluu, eihän se nyt ole niin. Katsoo, näkee valokuvia noissa jostain radiojuontamista. Niin, nehän voi olla minkä näköisiä vaan. Sellainen on kuitenkin 69 pistettä raa. Se jäi vähän nyt äsken, kun oli se 40 jotain. Äsken katon tuosta tätä. Perikulla on päässyt. Se onkin täytä pelaaja, se on just sen tilalla. Jaa. Mitä ihme? Haluamme vanhaa liian päässyt tänne. Mikä muuta on mennyt ohi?
Sarja. Niin. Kato nyt. Joo, niin se hilo on vain 900. Niin. Melkein meikäläisen taso. Mikä luokka? Mikä tuplaa tämän vuoden vuoden? Kato. Oli hauska kerran talissa, tota, Mikan Patriisi ja rouva tuli, käveli siinä talissa. Ja sitten Osku Veronika saksalaa ja meidän ruotsalaa talissa kävelee vastakkain. Hei, mitä kuuluu? Ihan hyvää, ne voi tulla keskenään. Oli. Mistäköhän se on tullut se IFK? Vasen. Kurinkaan on vasenkäteisiä. On, sieltä se tulee. Kato, ei toi sarjakin. Siellä viettää lautaa nimenomaan. Tämä räytti siihen kaadon.
Petterillä on tietenkin vielä 200 sauma tässä. Mikalla on vielä taas rikkoa. Kaikilla kärkipelaajilla on jotain mutasarjoja. Ihan jokaisella. Että jos lasketaan, että on 90 ja alle. Niin. Näillä jätkillä ne on mukana. Ei jumakaan huolta, ei ne ole sitä mäkiä. Tää lipsuttaa muutama niin tonne. Se menee niinku semmosen... Puhuu vettraista. Niin. Eli kuiva ja märkä. Joo. Se vaan... Se lähtee niin sinne ulos. Se vaan menee sen. Se ei enää ei riitä näin. Vaikka pyöris kuin helvetin. Petteri. Mistäs Petteri? Yhdessä keilas tuolla. Ja tää ei paikaa. Se on tänä ei se hirveästi. Ei se hirveästi. Joo, mutta tää on Petteri. Niin on. 160 päin. Joonas meni kakkoon. Korkit yksi minnaa eroa. Joonaksen edu. Niin, tässä on Petteri on kolme sarjaa nyt. Tässä on oikein viisas, että saattaisi heti ylös. Mitä? Nyt tästä saisi noin tulokset, niin kolme parasta heti niin. Itse asiassa Kalliokin meni Petteri ohi. Toive 201. Se on 2987, eikö niin? Joo. Eli yli kolme on heittänyt vain Sajonen ja... Ykkönen, kakkonen, kolmonen. Eli Kalliona on heittänyt kolmonen. Laine teki kovaa nousua. Lainehän oli 69 pistettä perässä. Nyt jäikö. Tomas Köyhkö pitää ajaa. No, voisi tuon laittaa tuohon ruotsilaksemaan. Taisi todottaa hetken. Saisin kahden jakson. Tervakorpion teki kovan sarjan. 224, joo. 03 2903. Sen on se tänne ihan hätittelee knoppia, että riippuu mitä keitin. Se on pakko. Mikä pakko on tässä? Se live täplä sinne, siitähän sen näkee. Onko mitään terveisiä Isukille?
Onko isälle mitään terveisiä? Okei. Okay. Ei me puhutakaan mitään tänään. No puhutaan, mutta ei me selosteta. No niin. Ei mikrofonin, ei. Ei kun se on huomenna, mä alan sitten kun on round robin. Keskenään tässä vai joo? No okei, okay. No niin. No okei, okay. Joo hei. 2.55 veti Laine tuohon ihan 2.85.9. Ei taas ole löytänyt lähetys. 2.55 Laine Henry. Se on 2.8. 5.9. Noin, kun tässä pitää 180 ja 170. Aika lähelle se menee. Se oli Petra. Ei se vielä. Ei sinne voi mitään, kun ne kone menee lähtemään. Ja sitten kun tuossahan mulla on kyllä jo 4 parasta, mutta kun katsojia kiinnostaa sitten 12 ja 13 myös. Joo, mä oon tänne niinku laittanut sen. Ei. Joo, ihan kelvollista. Ja Petteri aloitti 4 jonolla. Äsken oli vaikeuksia. Petteri, no nyt kato 4 jonolla. Mä laitan tuon rullaan vaihtoon jo. Korjaa sitä sitten, tai lisää sinne niitä muita. Kasi vai? Kolme kasi. Joo. Se on 13, mikä uksi. Kaksi kasi kuusi, ne on. Onks joku ihan iholla? No kyllä. Henry Laine, 2859. Kato se nousi noin näin. Niin just. Niin se on nyt 19 pistettä käykköön perässä. Se voi vielä. Jussilla on 2859. Niin. Ja 29, joo. Joo, ihan lähellä on. Jussilla 2835. Se on hyvä kaukana. Kato 171. Ilmassa on niin kiinni, että saa tätä.
kävelen nyt siitä vielä. Kans putkista kun myös tuo. 1897. 9 pistettä käyttiin reijällä. Todella tiukkaa. Tervakorki 2903. No ei sekään ole heti. Ei se missään salassa. Siellä alkaa olla. Siinä on kato 40 ja... Siinä on kato 83 pintaa. Totta kai se löydät. Se on huomenna. Se on huomenna. Puolestaan alla 8.30. Joo. Täytyy niin kysyä.
Kiitos. Thank you.
Thank you.
Tässä on ihan se 7. Ota vaan.
Henkka. Kiitoksia Keinoille tästä päivästä. Tuossa kun tässä tietää, että varmasti ovat finaalissa, niin tuolle ykkös- tai kolmoskabinettiin voivat jättää palloita huomista varten vielä huomenna. Pelit alkavat 9.30 tasan. Ja kohta julistaa tuo 12 parhaan. Tähän mennessä suojelisi tehneet, niin tietää, että ketkä on jatkossa huomenna. Kiitos. Päivän tulosluettelo. Ykkösenä jatkoa Vuoto Mika. Tuloksella 3-5-1-1. Kakkosena Durvilo Panu. Tuloksella 3-4-8-6. Kolmas Vuoto Sami. Tulos 3-4-5-1. Neljäs Jähi Joonas. 3-4-5-0. Viides Ratia Jari, tulos 3-4-3-1. Kuudes Kallio Jesse, 3-4-0-1. Seitsemäs Samuel Petteri, 3-3-8-5. Kahdeksas Keituri Petteri, 3-3-8-5. Yhdeksäs Konsteri Sami, 3-3-4-0. Kymmenes Laine Henry, 3-3-1-6. 11. Jussila Perttu, 3-3-0-7. Ja 12. Käyhkö Tomas, 3-3-0-2. Ensimmäinen putoaja, tervakortti Savu, 3-2-9-6. Huomenna jatketaan 200 parhaan osalta. Puolustus täällä on Ralf Robinen. Ja tosiaan kello 9.30 alkaa peli.